Tää on päivä 2, kun me perustetaan meidän omaa vaatebrändiä nimeltä Blaze. Joten ensin mä vähän suunnittelin noita meidän uusia teepaitoja ja minkälaisia niistä tulisi, joten tässä on seuraavaksi minkälaisia niistä tuli. Okei, eli ensin mä tietenkin suunnittelin tuon meidän logon, jonka mä näytin jo viime videossa. Sitten mä piirsin sen tuollaisena realistisena. Sitten mä menin mun pärille ja piirsin sen sketchbookissa ja mä siirsin sen kanavaan, tein siihen tuollaisen designin. Sitten tässä on nämä meidän ekan mallit ja sitten katsotaan ne oikeat mallit. Okei, eli tässä on tää meidän valkoinen paita etupuolelta. Sitten takapuolella on myös tuollainen Blaze-homma. Eli tässä on sitten se ihan sama, mutta vaan mustana. Mä itse fiilaan enemmän tätä mustaa, mutta me tilataan musta ja valkoinen. Sitten sen jälkeen pistin meidän paikalliselle painopajalle sähköpostia, voisi ne painaa meille paidat. Niille lopulta sitten sopi se painotus ja meillä on nyt tilattu noin musta ja valkoinen teepaita. Sitten mä tein vielä montaa muuta designia tällaisille huppareille, koska joku pyysi niitä kommenteissa.